sisään. Älyttää. Joo, 6 piippi, pitäis katsoa mikä se on. Ettei olisi ollut motor startup failure. Se ei varmaan on, koska tässä on ollut ongelmia. Se ei nimittäin lähde millään muulla kuin tikku ylhäällä sähköt päälle. Sit se resetoituu. Okei. Okay. No huutako tuskia siinä? Mä en muista, oliko se 5 vai 6 piippiä. 6 mun mielestä piippaa. Joo, niin, mutta oliko se peili nyt 5 vai 6? Se varmaan on, kun tästä meidän on lähteä pyörittämään. Joo, no sit se on. Eihän täällä saada enää edes lunta, ei, mitä sä nyt oikein? Ihan kesäkeli. Niin. Nyt itse asiassa näkyy paljon paremmin kuin siinä mun lennolla. Varmaan saattaa kameraskin näkyä jotain. Laskeu tonne reunaan vaan. Ei tuu näköjään. Tää on niin. Porvas.